No niin, lähdetään tän näköistä rataa rämpimään läpi. Niin on väylien mitat ja tästä lähtee. Eka Tii on tossa ja tuolla näkyy kori. Ja lähtee eka väylä. Kori on tuolla. Mä tässä pari lämpäheittoa alkuun. Mä kättelin 3 tähän ekaan tempasta. Ja ostettiin muuten GoPro 12, niin saadaan vähän parempaa nauhaa. Mitään me ei sen kummemmin nyt lähdetä tässä zoomailee, mutta saatte nauhalle kaikki, niin en todistusaineisto, että on heitot heitetty ja mistä jatketaan, niin se riittänee meille tältä erää. Liukastuin saatana. Tässä nyt pari päivää jäänyt heittämättä välistä, niin Taisi mennä oveen. otetaan tosta sitten vähän ekaan pari lämpäheittoa, jos lähdetään selkeä heittämään kunnolla. Se on liukas. Onko liukas? Se on liukas. Tää on uusi kiekko lähtee. Hirveeseen hylkkäinen tien. Naapuripihan. Eihän se video ollut siinä, lähdetään oikeastaan. Tää lähtee Heidin toinen. Mä tulin tohon ja kori meillä on tuossa. Saat tulla vaan. Tuli hyvin tonne puolelle. Nickelsonin toinen heitto lähtee. En näkyykö se kuvassa? Tai siihen se tuli. Upeeta. Nikon kolmas heitto. Siellä häkki heilu. Tosta tuli paari, tosta lähtee Heidin paari. No se on siinä. Paarit pois molemmille. Tosta lähtee kakkosväylää. Kori on tuossa varaneessa. Tää on parilla heitolla. Tällä pariin päivään käynyt tempasemassa, niin vähän testaillaan tässä vähän taas. Saadaan vähän tatsia. Me käydään tähän perään heittää vielä vähän vaikeampi vattuvuori, niin sieltä tulee sitten kunnolla parempi luppu. Mä ottiko tuu? Se on se tuossa väylällä. Väylällä se on. Aivottan ihan kohta. Puulta se kovasti näytti. Melkein piruttaan koittaa heittää vielä kolmasta, vaan odottaa nyt puittelekaan hysseen. Mä testaan vielä heittää hirveän hysseen. Tää lähtee Heidin Pirkko-yritys. Se kaukana ollut. Hittot tulee tästä mulle. Pirkko-yritys. Mitäs tää näyttää? Me heitetään kamera kädessä. Pirkko pois sieltä. Kiitos. Tässä on Heidin baari sitten. Yeah boy! Väylä 3, 88. Kori on tuon kummun jälkeen tuo. No se on mun jotain. Vähän pienempi. Tämmönen yllättävä switchi tuolta. Odot. Mikä se on? Never let them know your name. Tippu miten korkealle. Heitetään 2 heittoa mitään väriä. Oliko se sama?
Nyt ei meidän chatti huomaa sitä ollenkaan, mihin se kiekko meni. Hei chatti! Hei chatti! Hyvin lähti ja ei kolhinut mihinkään suuntaan. Mun on vielä tuo. Oi! Kaunista! Kerrassaan kaunista. No niin, tiejuoksija. Roadrunner. No niin, ja nyt se pitäisi lähteä vitusti oikein. Tosta on ihan ok paikka, tosiaan mitään OV eikä muuten. Semmonen, jos tää video niin näyttää hirveen hölmölle, kun me ei mitään zoomailla tai mitään, niin pahoitellaan, mutta editoidessaan sen voisi tehdä, mutta mä en jaksa. Me leikkoillaan vaan turhat pätkät pois ja tää rundia saatte semmoitteen noin kuvan, miten tää meidän rundi menee. Tää tulee Heidin tokaa ja korjaan tuo. Meni ihan hyvin, antoi se paariputilla. Sieltä Nikkelin toinen heitto. Pirkkoa havittelemme. Pirkkoa emme saa. Sieltä toinen hupimätkäsy. Yhtä huonosti meni kuin edellinenkin. Kiitos. Tulee paarit Heidille tossa ja mulla tässä. Paarit poikkeaa. Nää meidän hupimätkäsyt. Kummalle puolelle käy? Vasemmalle. Nelosväylä. Tästä tiiltä kun heitetään, niin tohon noitten kahden puun väliin kun osuu, niin kori kääntyy tohon vähän vasuriin. Pikku hyssen kun saa lähteä tästä läksen. Paari. Niin on, mutta ei oo mitään, ei tän niin virallinen kisa. Whatever! Oh. Se oli vanha kori. Käytännössä hyvä heitto, mutta... Tappa nyt toinen, mä päivittelen meille tuloskirjan sillä välin. Jos kiinnostaa tuloskirja, niin se näyttää tällä hetkellä Mä heittelenkin. tältä. Napsa. No, se jää tänne puun taakse. Kuulitko napsaa? Kuulin, ihan vittu hirveä. Tää on varmaan midariväylä meillä ja driver, kun taisi kääntää. Puissa sekin kolisi. On helvetin hyvä muuta. Asia Taas toi heitto. uusi midari. Tai uusi, mutta vanha tuttu kuitenkin. Samoihin puihin. Ja puskissa helisi myös. Yhtä vituralle meni molemmat. Aika vähän turhaa. Joo. Heidin toinen. Kori on tuolla. Mä kuulen pelipet näin. Ne tuo Red Bullia. Ei hirveän hyvin mennyt nuo. Törvis. Muovi tästä. Tästä oli meitsin toinen. Vaihdetaan kameramiestä. Perhonen. Hetkonen. Puissa kolisi. Säkin heidät 2 laudan mallia. Jos heität sen yhtä päin persettä, niin sallin. Puihin ja sieltä vähän ohi, mutta muuten aika hyvä. Tuli tohon mun toinen. Kori on tommoilla paari. Heillä on tuolta nyt 3. Sieltä tullaan. No tosta pääsee putille ja mutta... Sä menet siitä. Tän tästä sen mun paarini pois. Tuolta puttibudderi ja tosta lähetään ja paari talteen. Tosta on heillä pogi. Katsotaan mitä sanoo. Ja sitten lopetetaan. Ja pogi pois. Siinä meillä vitosväylä, suoraa linjaa. Kori on vissiin tuolla. Jos mä oikein tän leikin ymmärsin. Ja tää taas pari heiton taktiikalla, niin saadaan vähän tempastua.
Tää on tämmönen vähän niinku lämpärata meille sitten pattuvuortamalta. Saatte nähdä kuinka surkeita heittäjiä oikeesti ollaan. Just ton verran, että vittu korjaa suoraan eessä ja oikein. Tämä oli hyvä. Itseni kannalta. Hyvin korjattu. Kyllä se aika hyvin kääntää, mutta pitkäksi näytti menevän ja ihan pitkin pusikkoja. Vielä kokeillaan Aina kolmatta. putteri. Hän heittää putterin. Siellä liitelee nätisti ja osuu puihin ja Ihan tippuu aika hyvin korin alle. Korin jaran viereen. No vaan vittu, kun ei voi kämmentä heittää ollenkaan. Oja. Nice. Pikku kakaraidat siinä. On ihan hirveästi hyttysiä. Some doo-doo in my kiekko. Kiva tulla Varkauteen, Tampereella yhtään. Tämä on ihan hyvä. Paljon paremmin kuin mulla, vaikka mä oon tää meidän rystyheittäjä, sä oot meidän kämmenheittäjä. Tulkaa haastaa parikisassa. No itse asiassa oikeesti. Oho! No tää meni samaan paikkaan kuin mullakin. Ihan samaan puuhun. Kiitos. Kolmas heitto meni hyvin, mutta me heitetään kahdella ja korin alta emme jatka. Vähän olisi tehnyt mieli, mutta mennään nyt reilulla pelle. Meillä on se 2 heiton avaussääntö, niin Ja puihi. Aika korkeita heittoa lähdettiin tavoittaa. Sieltä. Aika hyvä. Toikin oli vähän huijattu, että... Kerro vähän huijattu, siis kameralla. molemmat on tuossa. Tää hirvutus ottaa. Haluatko sä mun repusta kaivaa? Et ois saanutkaan. Se ois ollut tuttu turvallinen sensei. Mä otan pokin tähän, mikä olisi pakko heittää. Mun kiekkojen tuolla. Tää on tämmönen pysyvä pitkä päästä, mutta ei se mitään. Tykkäätte kuitenkin sopivasti tuonne ärsyttäviä naamoja. No tossa oli heidän toinen heitto. Onko se vähän vajaa? Tänne. Joo, ja se on putteri avaus, että hän tuli tähän ja korin niinku tossa. Et putterilla aina se on tossa vaan kirkko vaan. Kun sitä ei laskettu, niin tosta pogi. Kiitos. Ja tosta heidin paari. Ytekö ei? Kutosväylä, 79. Mando löytyy tuolla toi viimeinen koivuinen, kun toi aukko. Ja OP on noin puut tuolla puolella, sit toi Jokituoron OP. Ei vitu. Se menee OPlle. Jos nyt ei kaataisi liikaa vasuri. Nyt kun lähtis korjaan oikealla on helvetin hyvä. Kato. Se on todella hyvä. Just siellä aukon kohdalla. Ja sit saatte nauraa mun helvetin huonolle kämmenelle. Kato, joku on perannut täällä mörkkyä. Löydämme täältä numero 8. Oli oikeesti mun mielestä. Se näytti tosi lyhyellä. Se on ihan pitkä. Tässä meni Ei kaikki. Noin, harjoittelu. Tää on kaikki mun kämmenellä vielä harjoittelu. Sieltä rollaa OPlle. Tuleeko takaisin? Ei tullut. Mulle ei käsi riitä näihin kämmeihin. Sieltä. Jos ei koli puuhun, niin se olisi ollut hyvä. Täältä puitten vierestä Niko aloittelee toista kierrosta. Heittoa. Kämmentä lähdetään kokeilemaan. Sieltä lähti. Ihan hyvin korin juurelle siitä. Siinä on helppo. Tää väylä pelastui mun osalta. Jep, helppo paari. Sitten palaamme mun repulle tosta ja kastellaan, että kuinka viskasut lähtee. Tää pääsee Heidi koittaan Pirkkoa tuosta. Annan kanssa kiekon mukaan valmiiksi. Ai Ihan ei Pirkko sieltä tullut, mutta
Näköjään testaa vielä piruttaa heittää toisen. Menee. Tähän tuli mun toinen ja tästä on mun paari, niin tää on siinä ja tosta lähtee heidän oikea paari tinkiltä. Oli vaan lähellä, että tippuu pihalle vielä. Tän radan pisin väylä on 11 metriä. Kori on tuo ihan noitten koivujen tuo päässä. Heidi avaa. Puut vähän rokotti liitoa, mutta tuli sinne. En heitä toista. Sieltä ensimmäistä. Luonnollisesti. Sieltä. Ihan suositeltavaa. Tässä ei ollut edes mandoa. Ja lähinnä, jos tänne kukaan tänne videoa edes kattoo, mutta tää meidän videofilmailu näistä radoista, niin me harjoitellaan vaan omaksi iloksi, näkee vähän omaa kehitystänsä. Toki jos näitä käy kattoo, niin saa kattoo. Mä en lyödä nää YouTubeen vaan, kun ne on varmasti tallessa aina. Näissä nyt tuskin mitään sisällörikkomuksia tulee, että nää tältä poistetaankaan. Ja lähtökohtaisesti halutaan näyttää vaan paikkaa. Et osaa heittää, niin lähde vähän pihalle ja näette huumorin kautta periaatteessa hauskoja kavereiden kanssa, niin tää on mukavaa hommaa. Niin parikin saa haastaa meidän. Ei mitään kovia olla heittää niin kuin näkee. Ja totta kai sit mennään yhden heiton taktiikalla, jos parikin mennään. Sit mennään sääntöjen mukaan. Nyt me vähän harjoitellaan ja tempastaa välillä 2, välillä 3 ja no nyt mentiin yhdillä. Ja tostahan lähtee sitten Heidi toinen heitto samalla liikenteeseen. Kori on nyt siis tuolla, jos ei vielä joku nähnyt. Niin. Vittu! Vähän se karkas tänne oikealle, mutta sitä pääsee jatkaa heittämistä. Mutta jos tänne joku katsoja, eksyjä vieläkin katsoo videoa, niin ratoja voi ehdottaa mitä menee heittoon tai haluaa nähdä ja jotain mitä voidaan tehdä ripa-aiheista. Ei tää tarkoita tällä tietoa mitään sen kummempaa sieltä on tulla tätä ripaheittoa, mutta ehdotelkaa jos jotain tulee mieleen. Sieltä nikkelin toista viskaisua Pirkkoa me tässä havitellaan. Ei tuu, mutta toitetaan. Ei oo mahdottomuus. Lähellä. Tää lähtee. Heidin tokaheitto. Minä on vähän puutiellä ja Kori on tuossa vieressä, mutta saa mitä Heidi keksi. Tää on 3. Ja par 3 tää oli. Ui. Alapantaan kilahti. Oliko ihan sokkoheitto? Alapantaan tuli. Nosta, tähän on pogi. Ja mulla on tästä pari putti sitten. Pari pois sieltä. Lähdetään kosiväylää kohti. Par 3, 70 metriä. Luultavasti Heidi hakee tän puitten tuolta kun heittää kämmentä. Kori on kaikki on puskia puitten läpi tuodaan edessä. Ja lähtee Heidi avaus. Ja sehän on just niinku pitää. Kiertää puskit ja jää tonne keskelle väylää. Mekään ei nähty mihin se meni, mutta sen verran katsoin, että se oli hyvän näköinen. Äsken se vai mitä? Mitä? Uusi. Sais tekin vähän kolehittua muotoon. Koska puihaan se kolisee. Vähän niin manaa. Sieltä kolisee. Ei meni läpi. Skippas vielä ihan Korin alle. Jalan vieressä. God damn! Ei tarvita toista heittoa. Ei tarvita, se on hyvä sillä. Tää lähtee Heidin toinen. Ja mä ainakin luulen, että Kori on tuolla. se on. Ai! Ja tosta varmaan putille päästä. Näin! Otettiin näitä virkistävät NS longerakit, kun mulla on synttärit tänään, niin otettiin synttärijuomat tähän
Tuntille mukaan. Kippis vaan. Niin ois. Tosta lähtee jo Heidin buori ja... Mihinkä se mun tuli? Ei, mä oon tossa ihan kodin vieressä. Tämä on melkein holari niinku puhuttiin tossa. Tänään tuleeko heillä kori? Mennään tänne korin taakse piirre. On hyvä ajatella muitakin. Osu puuhun ja tippu tohon. Mä otan tosta nyt Pirkon pois. Tosta Heidi nostaa paat. Kiitos! Väylä 9. Rata. Korimme näemme tuolla, jos näemme. Nickelsonin ensimmäinen heitto. Ei Sieltä. Hei, mikä mulla nyt on? Ensimmäinen heitto meni puihin. Toinen heitto lähtee siitä. Toinen heitto lähtee siitä. Nyt taisi lähteä huomattavasti paremmin. Mä oon täällä puitten takana tuolta. Korin jalan viereen melkeinpä. Ole nyt hiljaa. Heidi ottaa tosta ekaa. No niin! Sä olit ihan samaan puuhun kuin mäkin. Ensimmäisen heiton heitit sinne. Kokeillaan jotain mysteeristä. Koitu. Eihän se ihan ideaali. Miksi sillä vai tuleeko vielä? Mennään tollanen. Lähtee Heidin toka heitto. Oho! Menee muuten järveen. Ei, tuli takas. Yksi vie. Toka heitto PT2. 3. Vittu nyt! Ja otan nyt joku niistä. Yksi vie. No yksi vie. Nyt lähtee. Nyt lähtee. Heittänyt vaan kämmenen heti. Niin. Lähtee Heidin koiramassa paari. Ottaa paarin pois. Mulla on tuosta Pirkko. Tämä täältä siis putterin. Sitten heitämme tuosta Pirkon pois. Tässä näin mikä. Heille paari, tuolla Pirkko. Väylä 10, paari 3, 7, 9. Tommonen ilkeä puuviidakko. Kori on suoraan tuolla edessä. Mun avaushan se oikeesti ois, mutta Heidi voi nyt mun puolesta heittää. Decline. Se kuitenkaan aikaisemmin päästä mihinkään liittyen, kumminkin on heittänyt, niin tää väliä. No, se on aika hyvä. Skippaa ja vähän. Skippaskin. Sielläkin olla väylä heittää. Otatko toisen? Ota. Kyllä otat. Lähdä vähän. Tule nyt kuolla. Aika ilkeät. Ei kannata. Kokemusasian tuli. Kyllä. Ei vittu. Vähän karjaskaa tonne. Pikku rolleri tuolta. Vati back. Selostuksia ei tarvii. Samalla mennään perille. Kasvaa sitten kesäkuulta, mutta... Siitä. Lässyllään. Ja huoli omista asioista. Sieltä se nätisti meni ja otti skippiä hienosti. Tohon tuli mulla avaus, kori on tuossa. Pirkkoa päästään koittaa, Heidi päästään aika samalle etäisyydelle vähän sivummalle. Ei. No sä nostat paarin pois tosta. Mennään nostaa paarin sieltä. Joo, lähtee tosta Pirkko. Ja ekalta avaukselta laputteli kun aina. Ei lähtenyt hämäs. Oli lähellä. Samoilla mennään. Yeah. Ei olla pätkästi. Ateenalla tuolta. Kori sinne sujahti. Niko. Kori sinne sujahti Baden-Badeniin. Kiitos. Täältä meillä lähtee toisviimeinen väylä. 11, 6, 7, par 3.
Kori on tuolla puitten keskellä, tuolla Kelmän keskellä. Heidi siitä lähtee kämmenellä. Vähän karkas korkealle. Tippuu tuohon aika hyvin. Mutta pääsee jatkoon. Oletko me toista? Ota. Selvä. Kaunis kesäinen sää täällä meillä. No niin. Se vähän meni perseelle. Parempi ettei ota sitten toista. Joo. Tää väylä koittelee taas lidarilla. Vähän oloa. Vielä olompaa oli toi mun pieni voice crack tossa. Sieltä lähti. Siihen puskat kolisia, kahisia, talisia siellä soutuveneellä mennään. Romanttista. Sieltä lähti aika hyvä. Puskien läpi meni. Ja se on Pirjo-Liisaa siinä. Marja-Liisa. Tää lähtee Heidin toista heittoa. Kori on tuossa. En tiedä. Millä mätkäsis? Mulla tippuu avaus nähtävästi tuohon noin ja aika helppo pirkko siitä ottaa pois. Logiikalla saa tosta vittu. Jos vauhtia tarvitsee. Ota askel sivulle ja heitä täältä sen oksan tällä puolelta. Ota sen puttaan päässä. Otan tosta ton Pirjo-Liisan nyt pois. Tosta jalkaa siihen ja midari vaan pirkko pois siitä. Lähtee Heidin paari. Se on siinä. Paari pois. Viimeinen väylä. Väylä 12. Paari 3, 6, 7. Kori on tuo puitten keskellä. Ja lähtee Heidillä. Rystyavausta. Jää tohon väylälle. Pikkuskippi tossa vähän. No kämmenen tossa pystyy koittaa. Kämmenen pois. Käppäsy. Jos kyllä ottaa putteri tähän, mutta vähän nyt minarilla. Minarilla. Sieltä lähti suoraa linjaa, ei paljon käännelty. Putterilla lähdemme toista heittoa kokeilemaan. Uihin. Heidin tokaa heittoa. Ei lähti. Tippu tohon viereen. Heitin kaikki ton kasaan, mutta tossa on se mun putteri-avaus. Se vierekkäin ollaan Heidin kanssa. Varmaan Kori. Ihan vähän meni yli. Tosi lähellä. Niin pakko kokeilla vielä toinen. Tois ollut just semmonen paikka, että olisin saanut pirkkoa helposti. Mä en tästä oikein. Mulla on linjaa tohon pois. Kämmentä. Tästä oikeesti pois. Varmaan pitää heittää sit 2 mennä kämmähiä vaan heittää. Käännä sitä vähän sinne oikealle vielä. Aika korkea, mutta siihen helpolle se tuli. Siitä jatkamme suoraan. Näin me teemme. Paaria otetaan molemmat. Ei tarvi lisäillä mitään Tehosteita kun mä hoidan sen. Uska edessä, mutta kyllä sen Ota Antti kuuli. siitä. -3. Terveistä kotikatsomaan. Terkut Antille. Paarit pois. Jos se Anttia vähän lohduttaa, niin mä otin +3. Katsotaan tästä lopputuloksesta. Mulle +3 ja -3 ja Heidille +2. Siitä. Kiitos, ja se oli hänessä. Hetken aikaa sä oot vielä paremmin, kyllä mä kiinni otan.